No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun 007 ja nyt mä teen tämmösen vähän erilaisemman videon, missä mä näytän mun naaman. Okei, kun toivottavasti kukaan ei järkyttynyt mun naamasta. Mutta joo, eli nyt mä teen tämmösen videon, missä mä kerron 10 asiaa, mitä ette ehkä tiennyt minusta. Ja tää on osa 2, koska mä tein joskus silloin, kun mä olin babyface, niin silloin se viime videon. Ja toivottavasti nyt mä en sano samoja asioita, kun mä en oo ihan varma, mutta jos sanon, niin ihan sama. Menee nyt jotenkin, ja sori, mä tein jatsikäsiä täällä aina, kun mä oon vähän awkwardista, mä en ole tottunut tähän kameran eessä olemiseen. Mutta joo, että eiköhän me mennä nyt näiden asioiden pariin, ja kertokaa kommenteissa, kuinka monta asiaa tiesitte. Kertaan, tietääkö joku kaikki 10. Okei, eli eka kohta, mikä on, niin mulla on todella huonot hampaat. Eikö, mä en tiedä näytä, kun mä puhun varmaan. Niin, mun hampaat on aika huonossa kunnossa, mä en ole pitänyt niistä hirveän hyvää huolta. Niin kuin vieläkin pitäisi pitää paljon parempaa huolta, ja mä oon... Niinku oikeesti peskää niitä hampaita ja kaikkea, että mäkin niinku yritän parhaani tässä näin, mutta mulla on niinku aina vähän vinossa tuolla noin, että joo, mikä sille voi. Okei, toinen asia mitä on, niin mä kärsin masennuksesta ja ahdistuksesta. Mä tiedän, tää video alkoi niinku erittäin positiivisin merkein, mutta jos te tiennyt, niin sitten, että jos te niinku huomaatte, että mulla on taukoja videoista, niin mä saattaa niinku masentaa tai tälleen, ja mä niinku ahistaa, tai mulla on nyt lääkkeet ahdistukseen, mitkä niinku auttaa mua siinä, että mua ei niin paljon ahista niinku eläminen niin sanotusti. Et silloin kun mä ahistin ilman lääkkeitä, niinku, ennen kuin mä sain lääkkeet, niin se ahistus oli semmoista, niinku, että koko ajan niinku oli paniikki päällä. Ja sitten mua tärisytti joskus myös, ja sit mä hikoilin aika paljon niinku liikaa. Ja sitten mulla on myös pahin, mikä mulla on, niin mä alkaa niinku sattua mahaan. Ja maha niinku, se vaan niinku... pitää semmoista ärsyttävää ääntä sitten, että niinku mua alkaa sattua mahaan todella paljon, kun mua niinku ahdistaa todella paljon, että joo. Okei, kolmas kohta on se, että mä rakastan omenamehua ja mulla on näitä purkkeja, jotka niinku käy mun kämpässä tai niinku silleen, niin näkee näitä purkkeja aivan liikaa, että mä niinku juon omenamehua aivan liikaa, mutta jos joku tietää jonkun, joka niinku on töissä, missä tätä omenamehua valmistetaan tai jotain, niin sä vois mä saada omenamehu sponsoraan, niin niinku mä juon tota niinku ihan saakelisti, että mä valmis niinku myymään sieluni, että mä saan niinku loputtomasti omenamehua. Okei, numero 4 kohta on se, että mä rakastan euroviisuja, että toivottavasti kaikki nyt tietää. Se, joka ei tiedä, mitkä niinku euroviisut on, niin googlettakaa tai silleen, että mä niinku oikeesti mä katson niitä semmosia videoita YouTubessa, missä kaikki parhaat kautta kaikista kautta aikoja euroviisuista, niin ne on ihan saakeli hauskoja videoita. Niinku, jos et oo kattonut euroviisuja, niin kannattaa katsoa. Siinä on niinku kaikkea, niinku ne esitykset on hyviä, biisit on hyviä, ja sit siinäkin tapahtuu vähän kaikkea, esimerkiksi niinku tälleen. We love children and smiling and dancing among friends and family. I'm not afraid to grow old if I have your hand to hold. Okei, kohta 5 on se, että mä oon todella laiska, ja kai mulla on kohdassa 5, koska mä veikkaan, että mä kuusin nää numerot jossain vaiheessa. Ja siis mä oon todella laiska, niinku aika, niinku, että mulla menee niinku todella kauan, että joissakin asioissa, että mä aloittaisin ne. Että siinä videoiden tekemisessä tai editoimisessa mulla kestää niinku jonkun aikaa, että mä pääsen aloittamaan ne, mutta niinku sitten kun mä pääsen aloittamaan, niin sit mä pystyn, mutta se niinku kaikki asioiden aloittaminen on mulle ihan helvetin vaikeaa, että mä oon silleen niinku aika laiska, mutta sitten jos pääsen aloittamaan yhtä, niin sitten ne on ihan silleen pakko jaksaa, mut joo. Okei, asia 6 on se, että mun silmä karsastaa jonkun verran. Mä itse en sitä paljon näe, mutta varmaan niin kuin näette, että mitä se niin kuin tarkoittaa, että mun silmät ei aina niin kuin tarkenna sinne samaan kohtaan, minne niin kuin pitäisi katsoa. Että mä niin kuin, vähän niin kuin kameran kanssa, että niin kuin toinen silmä niin kuin katsoo tonne ja toinen niin kuin tohon, mihin mä yritän katsoa niin kuin tohon kameran. Ja sitten, niin kuin, että jos te mietitte, että mikä vittu mun silmiin vaivaa, niin siinä on joku tommonen juttu, että ei, mä en oo idiootti, tai on siis oma idiootti, mutta ei mun silmät sitä tarkoita. Okei, seuraava kohta. Mä en edes muista, mikä numero on menossa, joten ihan vitu sama. Mutta mä oon aina käyttänyt Samsungia. Mä oon niinku... Mun ensimmäinen puhelin taisi olla semmonen Samsungin simpukkapuhelin. Okei, ainoa kerta. Mulla oli yhden kerran yksi semmonen Nokia-puhelin, mikä oli ihan hyvä. Mut muuten mä oon käyttänyt Samsungia. Ja aina kun mä oon saanut niinku älypuhelimia, niin mä oon käyttänyt Samsungia. Ja nyt mulla on Samsung Galaxy A70 mun puhelimena. Että joo, se on ihan nice puhelin. Että Samsung on se juttu, että mä en niinku, ei kiinnosta iPhone, että mä mieluummin otan Samsungin, että se on niinku paljon parempi mun mielestä. Ja kaikki iPhone-tyypit siellä kommenteissa, come fight me. No ei vaan, ei sillä mitään vittuakaan väliä, mikä puhelin sulla.
Okei, seuraava kohta on se, että mun päihteiden käyttö on lähes niin kuin nolla. Mä en oo koskaan polttanut niin kuin mitään, en käytä mitään huumeita. Ja sitten alkoholijuonti on aika vähäistä, että mun alkoholi, niin kuin, en mä niin kuin paljon juo ikinä, että ne jotka tietää mut, niin mä oon erittäin huono viinapää muutenkin, kun mä en juo. Niin mä niin kuin on silleen erittäin täydellinen ihminen, että aina mitä mä oon niin kuin addiktoitunut on niin kuin sokeri, että niin kuin omenamehu ja kaikki suklaa on niinku mihin mä oon addiktoitunut, mutta niinku mä en mitään päihteitä niinku, enkä mä nyt yritä olla silleen, se on niin cool olla ilman päihteitä, se on niinku vaan mun päätös, mut kannattaa niinku, että siinä tupakan poltosta ei niinku hyödy mitään, mä tiedän paljon ihmisiä, jotka polttaa tupakkaa, niin ei sitä niinku hyödy mitään, et en suosittele testaamaan, ja alkoholi on ihan nice juttu silleen, mut ei nyt hirveesti kiinnosta, mut niinku, en mä tiedä, kaikki niinku omalla tavallaan, että siitä vaan sä haluat vetää perseet, joka viikonloppu mä tykkään katsoa vierestä. Okei, tokavikakohta on se, että mä oon todella huono rahan kanssa. Ja se niinku tarkoittaa sitä, että kun mulla on rahaa, niin niinku, mä joskin osin on nyt viime aikoina oppinut niinku säästämään, että mä yritän, niinku, että mulla riittää niinku rahaa kuukaudella aina vuokranmaksu ja kaikkea tällaista. Mutta mä niinku saatan aina silleen, niinku, että niinku tilata ruokaa, että se niinku on kallista, että ei kannattaisi vaan niinku itse kokkailla, että kyllä mä niinku tykkään kokkailla, mutta en mä tiedä, se laiskuus iskee taas. Ja sitten myös niinku, että muuten vaan, että jonkun kanssa vaikka kaupassa, että silleen niinku, että ostetaan nyt kaikkea näitä, koska niinku mä haluan piristää muita, tai niinku en mä nyt yritä syyllistää niitä muita, mutta mä niinku tykkään vaan niinku olla silleen niinku, että ostetaan nyt tää. Että joskus saattaa niinku käydä silleen, mutta onneksi mulla ei ole niinku paljon rahaa, koska mä olisin erittäin huono. Että jos mä voittaisin niinku lotossa niinku paljon rahaa, niin mun pitäisi tehdä silleen, että mulla annettaisiin tietyn verran rahaa. Niinku tälleen, koska mä varmaan tuhlaisin ne kaikki. Tai mä niinku tuhlaisin niitä varmaan hirveän huonoihin asioihin, mutta niinku, mä en ole hirveän hyvä säästä. Mun pitäisi opetella säästämään kyllä niinku enemmän. Okei, vikakohta on se, että mulla on oksennusfobia. Ja joo, kuka nyt niinku tykkää oksentamisesta? Se, joka niinku rakastaa oksentamista, niin voi niinku kertoa kommenteissa. Mut niinku, mä en niinku kestä. Mulla on niinku kaamea, niinku, mulla tuli semmonen paniikkikohta. Mä muistan viimeksi, kun mä olin niinku, tuli tosi huono olla, niin mulla tuli semmonen paniikkikohta. Mä niinku refleksioin silleen, että mä mieluummin murran mun käden, kun mä niinku oksennan. Että niinku, mä alkaa niinku tärisyttää paljon, hikoiluttaa ja niinku syke nousee ihan saatanan korkealle. Niinku, se on semmonen paniikkikohta. Se on niinku, en mä tiedä, se on ihan niinku kaameeta. Että kyllä mä niinku viime aikoina jos kattoo, jotkut oksentaa, niin mulle se, niinku sille, se ei niinku haittaa. Mutta en mä tiedä, se on niinku yksi niinku kaameimmista peloista niinku korkean paikan kamman niinku kanssa. Mutta joo, se on niinku semmonen niinku ihan kaamea niinku pelko. Okei, joo, mutta joo, tää video nyt oli tässä näin. Mä en tiedä yhtään, onko tää niinku kuin hyvä video. Että jos piditte videosta, niin muistakaa, että tykkäys. Jos haluatte seuraamaan IG:ssä, niin tossa niinku näkyy se. Ja sitten joo, ei mulla mitään muuta. Et jos täällä on ehdotuksia niinku videoideoihin tämmösiin niinku kameran kanssa, niin siitä vaan kertokaa ihmeessä. Ja ei mulla mitään muuta, että mä oon Kossu 007. Bye!